Munasillaan, munasillaan, kohta kaikki on munasillaan. Munasillaan, munasillaan, kohta kaikki on munasillaan. Erittäin hyvää iltaa kaikille radion kuuntelijoille ja tervetuloa välillä tänne radion puolelle Munasillaan ohjelman pariin. Tämähän on jo TV:stä tuttua hommaa, mutta minä voin vakuuttaa teille, että täällä radiossa, täällä studiossa me olemme ikään kuin sukan varassa, eli miltei nakuna ja tässä siitä pientä pakaran näytettä noin ja siellä jo läiskyttelee meidän tämäniltainen haastajammekin, eli herra Jortikka, tervetuloa! Kiitos paljon. Herra Jortikka, kuinka te tulitte ilmoittautuneeksi tähän meidän visailumme? No mä olin sitten tainnut lähteä, mutta niin meidän naapurissa asuu semmoinen kaveri kuin Pekka Mulkvist. Se kortilla ilmoitti mut tänne. Pekka pani kortin tuleen oikein kiva. Ja herra Jortikka, saanko kysyä teiltä, mitä te harrastatte? No grafiikkaa. Hieman tarkemmin, minkä sortin grafiikkaa? No pornografiikkaa. Aivan. Ja sitten meillä on tietenkin täällä meidän studiojoukkueemme. Jo 5. viikkoa varsinaiset kuukunan munat. Gulgerssonin veljekset Kille ja Kalle. Tervetuloa pojat. Kiitos. Ja sitten itse kilpailuun. Ensimmäinen kysymys kuuluu. Kuka oli se henkilö, joka ensi kertaa juonsi julkisesti ohjelman Alasti? No jos en mä ihan väärin muista, niin Heikki Hietamies vuonna 1974 tuolla Urjalan lavalla niin juonsi lauantai-tanssit ihan alasti alusta loppuun. Ai, onkohan nyt mennyt Heikit sekaisin? Olikohan se Kahila Heikki? Se oli 76, veti uutiset. Kyllä nyt on mennyt herra Jortikalla Heikit sekaisin. Ja kyllä, aivan kyllä siellä, kyllä tuomari näyttää, Otila näyttää. Sukka, pai! Saa se Mulkvist tulla itse seuraavalla kerralla tänne, mä en näe. Munasillaan, munasillaan, kohta kaikki on munasillaan. Munasillaan, munasillaan, kohta kaikki on munasillaan.